HPK-hyökkäjä Niklas Lusenius, tervetuloa kerhoon. Kiitos. 1+1-vuotinen diili. Mitä tuumasit, kun kerhosta soitettiin, että olisi kiinnostusta? No erittäin iloinen ja onnellinen oli siitä, että tuli kiinnostusta täältä päin. Että mä olin kuullut paljon hyvää ja oli erittäin hyvä paikka kyllä. Ollut varsinkin tämän viimeisen viikon ajan, niin ollut erittäin mukava tulla ja huomata, että on hyvä ilmapiiri ja tehdään hyvin hommia. Niin, melkein viikon olet HPK mukana ollut. Mitä kaikkea olet päässyt jo tekemään ja kokemaan? No jäällä ollut ja puntilla käytiin ja syömässä jätkien kanssa. Että sitä ihan perusarkeen, mitä se nyt normaalistikin on, niin siihen perusarkeen mä oon päässyt kiinni ja niin kuin sanoin, että erittäin tyytyväinen on ollut. Sulla on mielenkiintoinen Keski-Euroopan turnee ja sitten vielä Mestistäkin tässä välissä sitten vuoden 2015, kun pelasit viimeksi liigaa. Kerro vähän siitä. No joo, se mä lähdin silloin Sveitsin paikkaan loukkaantumista sinne B-sarjaan ja se oli kyllä erittäin mielenen kokemus ja hyvä kokemus. Se oli kuukauden setti, mutta kiva paikka ja kaikin puolin hommat oli erittäin hyvin hoidossa siellä ja peli oli mukavaa ja siellä vähän nautti sitä pelaamista taas. Sitten sen jälkeen, kun kuukauden pesti oli ohi, niin mietittiin, että mitä sitten tehdään ja jos päästään johonkin pelaamaan. Ja ei ollut oikein mitään paikkoja, niin sitten mä lähdin silloin loppukaudeksi Slovakiaan. Ja sitten taas seuraavana vuonna sama homma, teetettiin pelipaikkaa ja ei ollut mitään järkevää tarjolla ja sitten Saksan DL2:sta tuli paikka, niin sitten mä lähdin sinne katselemaan, että millaista se meininki siellä on ja sitten sieltä takaisin Mestikseen ja Mestiksessä jonkin aikaa nyt mä oon tässä. Niin, kesällä on kuulemma tehty kovasti töitä sen eteen, että liigapaikka aukeaa tällä kaudella. No joka kesä on tehty paljon hommia, mutta nyt on tehty hommia Näppilä ja Arkon kanssa ja todella erilaista reeniä ja erittäin hyvä reeniä. Näki tosi nopeasti, että kuinka ne erilaiset reenit vie mua eteenpäin ja kuinka hyvin sitä kehittyy siinä reenissä, niin se oli tosi hyvä kesä ja ne samat treenit jatkuu edelleen kauden mittaan. No, mitä sitten HPK ja kotiyleisö saa huomenna, kun numero 71 astelee jälleen? Toivotaan, että mä muutama maalipaikan pystyisin kavereille luomaan ja toivotaan, että kaverit saa sisään, niin saadaan maaleja yleisölle ainakin. Kolme pinnaa me lähdetään huomenna totta kai hakemaan kotiyleisö ja pari tappia alla, niin voitto nyt olisi huomenna tärkein, että mä lähden tekemään sitä omaa peliä vaan ja keskittyä siihen helppoihin asioihin ja sitä kautta päästä taas uuteen joukkueeseen ja uuteen pelisysteemiin ja uusiin pelikavereihin kiinni. Pelaamalla sitä sitten oppii enemmän tästä hommasta, niin voittoa lähdetään hakemaan. Kuinka paljon sulle merkitsee huominen se, että olet taas liigapelissä mukana? No erittäin hienoa olla HPK:ssa ja liigassa. Se oli mun yksi tavoite, että mä pelaan viime kauden Mestistä ja sit mä haluan Suomeen liigaan tulla pelaamaan. Kävi vielä hyvä tuuri tässä, että HPK, saatiin diili HPK:n kanssa tehtyä, niin mä oon siitäkin enemmän kuin iloinen, että se oli just tää seura. Kyllä se nyt merkitsee totta kai, mutta mennään rauhassa ja keskitytään olennaiseen ja jokaisen pieneen asiaan. Nautitaan hetkestä. Kiitos ja tervetuloa vielä. Kiitos paljon.